No niin, ja oikein hyvää iltaa, ja tervetuloa taas Kuantikatsaukseen! Ja jos ihmettää, että miksi täällä on tämmönen heiluva mikki-episodi, niin se johtuu sen takia, että tämä koko saakelin standi tuli meikäläisen syliin tässä justiinsa niin kuin ennen kuin mä aloin kuvaamaan videota. Toi standin kiinnike, niin se on niin, niin hajalla kuin olla ja voi, niin se sitten päätti sieltä kymähtää syliin, joten tämä video nyt sitten tehdään tälleen, ja toivottavasti tästä nyt ei kuulu mitään ylimääräisiä ääniä hälyttömästi. Pitäisi jossain kohtaa uusi ostaa, mutta ei ole mitään maailman halvinta metallia tämä tämmöisen standin metalli. Mutta tänään saa ton Golats Daily Play näköjään täyteen, sieltä saa 86x Kagosen ja 85x Vitosen, joten ihan kiva. Ja seasonalissa sitten meillä ei näytä olevan yhtään mitään. Onko meillä sitten itse evoluutiossa jotain mahdollisesti? Vähän tyhjältä näyttää, joo. Eipä siellä ollut oikein yhtään mitään. Sitten ei kai muuta kuin mennään tuonne SPC-osioon katsomaan, että onko täällä mitään. Tänne on Angry Icon Player Pick tullut näköjään takaisin. Hökkitsen tämän tekemistä. Vielä kolmannen kerran mennään siihen samaan skämmiin. Mutta tosiaan, kuten mun siis Vodrilla on edelleen se, että mulla on jotain kolme sivullista ylimääräisiä 90 pelaajia, mutta sitten mulla ei ole niinku siitä alemmas niinku mitään, niinku kunnes kasinelosia, joten mä en halua pelkästään niinku jotain 90 heittää tuonne noihin squadeihin. Sitten, onko meillä mitään muuta täällä? Vähän tyhjältä näyttää. 83 plus player pickit löytyy, 84x7 löytyy kuten tavallisestikin. Ja onko meillä taas jossain täällä ihan mega pekällä sitten tämän päivän SBC, jos meillä sitten tänään jotain on. Ja Joe Scally näköjään. Ei ole kyllä itselle tuttu pelaaja niin kuin missään muotoa, mutta katsotaas. Semi pitkä, laitopakeksi, 3 tähän skillit, 5 tähän weak foot, hai. Kaikki statsit yli 85, mikä on aika päheetä. Aika jännät statsit laitapakille. Ihan ok pace, shooting, passing, dribbling, defending, physicalin kanssa niin kuin ihan jees. Ja pace, ihan ok, shooting, longshot 99, ihan kiva. En tiedä kuinka hyödyllinen sitä loppujen lopuksi on, kun nuo muut shooting statsit ei ole niin kummoset. Passing, ihan ok, ihan jees. Crossing 98, tässä olevan ihan kiva. Dribbling ihan ok kanssa, vähän pakempi sen kyllä olisi kiva, että se olisi noilla tietyllä osa-alueella. Defending, todella hyvä laitopakille, ja physical myöskin kanssa ihan jees. Power shot ja pinget päässä, whipped päässä, ja slide tackle, interceptia, jockey plussa ja rapidia, trivelaa, eli kaiken näköistä kyllä löytyy. Hyvin oudon näköinen lappu kyllä, pakko sanoa. En oikein saa niinku kiinni ollenkaan tästä, niinku, että minkälainen tämän niinku pitäisi olla. Koska en tiedä, hyvin old statsit kyllä pakko sanoa. Powershotilla ei oikeastaan tee yhtään mitään, joki sitähän huonnettiin tosi paljon, en tiedä hyötyykö siitäkään playstyle plussavuudessa paljon, mutta nuo muut playstyle tuli kyllä ihan jees, ja onhan noi statsit kyllä tosi kivat, ja mietin, että jos tämä olisi pyöräytetty yli johonkin keskikentälle, niin tämähän olisi siinä aika päheä, koska toi high, niin toimisi siinä todennäköisesti ihan hyvin, ja muutenkin toi viini tähän weak foot, ja tälleen, niin voisi keskikentällä toimia hyvin, mutta en tiedä, laitopakkina, niin en ihan tiedä, että onko tämä nyt ihan se, mitä välttämättä haetaan. En tiedä, ihan se mielenkiintoinen lappu kyllä, siis todennäköisesti pitäisi testata tätä in-gameissa, että tietää, kuinka hyvä tämä oikeasti on. Vaatii 85 ja 86 squadin. Jos mulla olisi paljon ylimääräistä Fordrega, niin mä tekisin todennäköisesti tämän ihan vaan testin, koska sehän mun jengiin menisi ihan tuosta noin vaan. Niin totta, olisi sitten ihan mielenkiintoinen testata, mutta Petro Poiko on tällä hetkellä operoinut kyllä niin hyvin siellä oikealla laitopakin paikalla, että ei ole kyllä mitään niin tarvetta lähteä sitä vaihtamaan. Mutta tehdään näitä tämän päivän SPC tässä kohtaa ja katsotaan, saadaanko vielä jotain isoja nostoja tähän videoon. Ja näin ikkästi saatiin sitten päivän SPC tehtyä, paitsi 1.83 plus player pick, mun loppu kultapelaajat kesken mun klubista tosiaan, kun just tuli hetki sitten tehtyä kuitenkin, mitä mä tein 120 kappaletta niitä 81 plus player pickkejä, niin ei kauhean paljon nyt niin tällä hetkellä kultapelaajia, mutta katsotaan nyt mitä näistä neljästä tulee. Nämä 83 plus pikit on ollut todella huonoja viime päivät, joten katsotaan pakaneeko nämä yhtään. Ja 88 sieltä näköjään ainakin tulee, joten taitaa olla jo pakempi kuin mun kaikki muiden aikaisempien päivien pikit yhteensä. 85 daily, tältä olisi muuten secondary position ja left back. Kyllä, siellä on striker left back ja center forward, hyvin hämmentävä
hämmentävää, että miten voi olla Strikerin leftback. 88 Mancini. Niin, uusi Totvikin sieltä on tainnut tulla. Ihan pähennäköiset tatsit, mutta taitaa olla vähän liian hidas tähän kohtaan peliä. Ja Q-Wellin 89. Harmi, ettei sitä parempaa Q-Wellia tule vieläkään. Nyt oli kyllä nyt oikeastaan aika päheet pikit. 288 ja 89. Kelpaa ainakin meikäläiselle. Ja sit meillä on vielä nämä 84X7 täällä näin. Katsotaan, tulisiko näistä jotain hyvää. Nämä on ollut tosi hyviä. Näistä on tullut hyviä nostoja, joten nyt toivotaan, että hyvät nosto jatkuu. Samoin kun tulee Enderman. Oppa, tupla walkout, miten olisi? Kyllä, tupla walkout. Nice. Ja sieltä tulee vielä Lewandowski päälle, 90. Ja taustalla voi olla vielä Hero-pelaaja tai Ikoni-pelaaja, koska ne ei tähän tuu, jos sulla kaksi walkouttia on. Mutta nyt meillä ei ole. Mut hei, nice. 88, 90 ja 86 kelpaa paremminkin kuin hyvin. Ja yhtiömme kiittää hyvästä yhteistyöstä. Sitten. Saakelin muuten, yrittääkö muitakin se, että noista 83 pikeistä pitää tulla näitä Saakelin bronssipaketteja jokaisesta segmentistä, minkä tekee, niin tulee aina se 10 Saakelin bronssipakettia avattavaksi, kun tekee ne pikit. Saakelin erittävää. Sveitsi, Gekko, Kobel. Olet tupla walkout taas. Kyllä, tupla walkout. Meitä ei kiinnosta, mikä se toinen pelaaja nyt on, mutta anna jotain hyviä roopilaajia. Ei. Sieltä tulee Renard taustalla, joten saadaan yksi paketti sitten lisää tähän videoon. Ja siitä saatiin diilattua sen 88 kanssa, niin saataan siitä sitten yksi paketti lisää. Ja tuskin tuosta 88-reittelistä nyt mitään tulee, mutta eipä sitä kuule ikinä tiedä, tästä tuleekin sitten niitä kultapelaajia, niin pääsee se viimeisenkin pikin sitten joskus tekemään. Ja joo, ei mitään kummempaa. Pyrkha Iglesiasin 83. Pyrkha Iglesias ei ole tehnyt tällä kaudella yhtäkään maalia. Se on hyvin jännä. Aloitti siellä Betisissä tämän kauden ja sitten siirtoi Leverkusen ja nolla maalia edelleen näyttää tämän kauden sarkakäyten. Ei taida 83 olla seuraavassa pelissä enää. Mutta viimeinen 84X7, anna meille joku hyvä pelaaja täältä, yksi hero-pelaaja. How about? Informisia ainakin tulee. Ja se on. Okei, meiltä tulee Keen täältä. Olisiko parempi Keen? Kyllä, se on parempi Keen. 91 Keen plus sitten Opendan näköjään Team of the Week. Täällä tuskin on mitään muuta sitten taustalla, koska ei tullut mitään kultavolkauttia. Joo, kyllä. Kaikki muut 84, mutta Opendan 88 Totvi ja sitten 91 Keen, mikä on myöskin ihan mukava lisä tuonne kokoelmaan taas. Ja voitaisiin nyt pikaisesti käydä katsomassa sitten se Team of the Week, että miltä se näyttää, että onko siellä sitten mitään mukavaa, mitään kivoja pelaajia, mitä sieltä voisi lähteä. Se on aika harvinaista kyllä, että mitään semmosia olisi, mutta katsotaan nyt silti. Eli katsotaan penkiltä ensiksi. Mintte, Glendien, sitten kuin Idiots, Bühl, sen osalta Pulisic, ei mitään kovin kummosia lappuja. Majecki, aika majecteettinen lappu. No, en tiedä, no ihan kiva näköinen lappu, se oli tommonen veskalappu. Sitten löytyy lappuyrittäjä, 80 pace, 90 defendia, 80 fysikalia, ei mikään maailman ihmeellisin. Mancini, ihan kivat statsit, mutta vähän liian hidas. Reguilón, joka on ollut ihan hyvä tuolla Brentfordissa, ainakin FPL-mielessä. Ihan kivan näköinen sekin, mikä on maailman ihmeellisin sekään. Sitten on Malcolm, joka näyttää ihan kivalta, mutta ei sekään maailman ihmeellisimmältä. Horan, nää, Palmer, kunnon Ben Merchant, mitä se on joku 9 maalia pilkulta tehnyt tällä kaudella, ihan niin kuin sairasta. Saajakasta toimintaa, terveisi Sirkka Mäkinen, mutta joo, ei nyt mikään huono lappu, mutta ei mikään maailman parhaenkaan. De Castillo, ihan kiva näköinen lappu tälläkin, mutta kuten sanottu nyt, että jokaisen lapun kohdalla nämä näyttää ihan kivalta, mutta ei miltään sen enempää. Sitten Salma Pagaluelo, tupla 4-97 pace, ei oikeastaan mitään muuta kuin Pen Merchant, mikähän Pen Merchant kuin Pace Merchant. Ja samoin voi sitten sanoa Opendasta myöskin, että aika kammottava lappu kaikkialla muualla paitsi Paceissa. Ja oikeastaan ainoa, mikä näyttää ihan kivalta tässä tutvissa, on sitten näköjään Phil Foden, jolla on näköjään valitettavasti 3 tähän weak foot. Joten en tiedä sitten, onko tämäkään niin kummonen lappu kuitenkaan loppujen lopuksi. Joten siis ihan solid Team of the Week. Täällä on paljon kivoja, niin semmoisia ihan ok pelaajia, mutta ei kyllä niin kuin, ei mitään niin kuin semmoista, mitä oikeasti haluaisi tuolta. Että ei kyllä kauhean paljon mikään Phil Fodenkaan saisi niin kuin fiiliksiä ylöspäin. Mutta joo, käydään katsomaan. Mä en oikeastaan yhtään tiedä, mitä mieltä Footbin kanssa on oikein tuosta uudesta SPC:stä, koska on jotenkin niin jännä toi uusi leftbacki, SP, ei kun rightbacki.
Kiva, kun sekoilen sanoissa koko ajan. Mutta joo, 86% dislikeja näköjään, eli ei jengi syty Joe Scalilla. Earn a player moment, Joe Scali celebrating his late equalizer dream goal against Mainz. Minkälainen on ollut dream goal? Toivon pitäisi todennäköisesti etsiä jossain kohtaa. Mutta siis todennäköisesti hyvä lappu. Hyvä lappu. Mä sanoisin, että keskikentällä kyllä kannattaisi mieluummin heittää, olisi paljon kivamman näköinen siinä. Mutta muuten en tiedä. Se on ihan päheet boostit, 10 lisää pace, 43 lisää shootingia, toi tuplaantunut toi shootingi. Ja se on sanonut niinku volleihin plus 57. Aletaan niinku lähentelee kaikkien oikein ennätys boostistatsiin niinku yhteen statsiin. Eiköhän se Shadow ole se vaikumavalinta, 98 pace, 93 defending ja muuten on ihan hyvät statsit, niin ihan kivan näköinen. Mutta joo, ei kai tähän videosta tänään mitään muuta. Huomenna on, toivottavasti huomenna tulee Rivals-palkinnot ja huomenna tulee American Matchups ja huomenna todennäköisesti ei välttämättä tule mitään kontenttiakaan, koska toivottavasti on vähän yleensä semmoinen kaikista viikon hitain päivä. Ja joo, tosiaan huomenna myöskin sitten tulee myöhemmin videokin, jos huomenna tulee kontenttia, koska huomenna on meikäläisen sitten toi Folkmulla kisa. Viime kaudella olin siellä selostajana, mutta nyt olen ihan kisaamassa, joten jos olette meikäläistä tulla sinne suppokrataamaan huomenna 19.45 ja siitä eteenpäin, niin tulkaa ihmeessä pelikellari Twitch TV, niin pääsette katsoa, kun meikäläinenkin siellä sitten kisailee menemään. Joten joo, eikä mulla tähän videosta mitään muuta kuin hyvin paljon kiitos katsomista minä kyllään, kun on taas uutta kontenttia. Jos et ole hyviä nostoja, niin kommentoikaa ihmeessä alle. Ja eikä mulla muuta. Kiitos katsomista ja hei hei.